kapteeni Aki Berg. Kovan taistelun jälkeen irtosi viimeinen pudotuspelipaikka. Oliko joukkue usko missään vaiheessa koetuksella ja minkälainen tunnelma joukkueessa eilisen jälkeen on vireillä? No kyllähän se aika helpottunut fiilis oli pelin jälkeen. Kyllä me uskottiin loppuun asti ja toi kumminkin se, mistä me tultiin, miten alkukausi meni ja nyt päästiin sisään playoffeihin, niin kyllähän se oli hieno fiilis. Mitä konkreettisia asioita tapahtui, kun Hannu Virta siirtyi sivuun ja Kai Suikkanen tuli tilalle? Oliko siinä jotain huomattavaa konkreettista eroa? Ainakin tulos oli selvästi parempi. No joo, kyllähän se jokainen näkee, että se vaikutti. Toi homma rupesi toimimaan sen jälkeen ja ruvettiin voittaa pelejä. Tässä on lopputulos. Minkälaista ottelusarjaa sinä odotat IFK:ta vastaan? Ilmeisesti TPS kuitenkin haluaa jatkaa siitä, mihin eilen jäätiin. No totta kai, toi kova sarja tulee olemaan. Se on ihan saletti. Mennään peli kerrallaan ja nyt on niinku tavallaan paineet pois ja siltä vaan helpottunut olo, niin tästä on hieno lähteä eteenpäin. Se monesti auttaa, kun paineet on pois, mennään eteenpäin.